vuoden 2022 Kemin Lyseon lukion upeisiin vanhojen tansseihin, jotka juontaa ei niin upeasti, ottakaapa. Ei saanut poiketa käsikirjoituksesta, mutta jos muokataan sitä, niin sitä mä en poikkea siitä. Okei, elikkä tervetuloa vuoden 2022 Kemin Lyseon lukion upeisiin vanhojen tansseihin, jotka juontaa tanssejakin upeammin minä, Toni Lipponen. Ja nyt haluan toivottaa tervetulleeksi meidän ihanat tanssijat. Tänään tansseissa mukana Tim ja Riina ja Juho. Vilma ja Ville. Pihla ja Nikolas. Saana ja Sasu. Veera ja Tuukka. Jessica ja Joona. Sohvi ja Paavo. Noora ja Veikka. Iiris ja Toni. Venla ja Santtu. Pirita ja Niko. Ronja ja Ville-Petteri. Tuulia ja Matias. Elli ja Vilho. Saana ja Timi. Kiia ja Leevi. Janette ja Senia. Maija ja Johannes. Alina ja Niko. Justiina ja Daniel. Johanna ja Niko. Tuuli ja Samu. Ella ja Jere. Sini ja Leevi. Siiri ja Iikka. Jenna ja Viljami. Ronja ja Kristian. Nelli ja Elias. Mirella ja Kosti. Iida ja Veeti. Siiri ja Sonia.
Emilia ja Niko. Taika ja Viivi. Taru ja Timo. Julia ja Fanni. Lilian ja Tilja. Iina ja Ossi. Milla ja Niko. Senni ja Tim. Hanna ja Jaakko. Vivi ja Miska. Uma ja Kiia. Kamilla ja Visa. Marianne ja Topias.
Kirkon bändinä meillä toimii Kemi Seitsikko. Trumpetissa Jouko Kakko ja Eveliina Halme. Klarinetissa Mikke Isotalo. Baritonissa Hiromisu Kobayashi. Käyrätorvessa Kari Lampela. Tuupassa Jenna Nuorola. Ja rummuissa Reima Halme. Kemi Seitsikko perustettiin 1991 kemiläisten puhallinmuusikoiden toimesta. Perustajajäseniä orkesterissa on kaksi vielä. Seitsikko on esiintynyt säännöllisesti Kemin ja koko Merilapin seudulla monenlaisissa tilaisuuksissa. Vanhojen tansseissa Seitsikko on soittanut jo 25 vuoden ajan. Pyöräytetään sitten tanssit käyntiin avaustanssilla, jonka jälkeen päästään seuraamaan romanttista Satumaa tangoa, jonka laulan minä. Ei oikeasti mulle annettu lupaa siihen. Jonka minun sijasta pääsee laulamaan jo viime vuoden tansseista tuttu, upea, taitava ja hurmaava Veera Pyykkö. Thank you.
Jospa kerran sinne satun maahan käydä pois, niin sieltä koskaan lähtisi en linnan lailla pois. Säädä tänne äänvojen tavan kelän maan, vain aatoksimme kauas entä sinne käydä saan. Kiitoksia Veera Pyykölle upeasta laulusta. Annetaan vielä isot aplodit hänelle. Tangossa meillä oli nyt naamat vakanuvana, mutta seuraavat tanssit me nähdään kauniita hymyjä sieltä sitten. No niin, näin on tanssit pyöräytetty käyntiin ja näin alkuvaiheessa olisikin hyvä antaa kiitokset rehtori Pekka Mäkelälle ja liikunnanopettaja Elina Heikkiselle. He ovat olleet mukana opettamassa näitä tansseja ja siinä on varmasti ollut aika kova työ. Seuraavaksi tanssitaan rivitanssi, joka tanssitaan Muistan sua Elaine kappaleen tahtiin. Tämän jälkeen näemme rytmikkään Virginia Reelin. Nämä molemmat tanssit ovat uusia tulokkaita perinteiseen ohjelmistoon verrattuna. Joten tanssijoilla ei ole mitään painetta, sillä kukaan teistä ei tiedä, miten nämä kuuluisi mennä. Olkaa hyvät! Thank you.
katsojat saatte pienen hengähdystauon, sillä seuraavana kiitämme tämän vuoden vanhojen toimikuntaa, joka on muun muassa suunnitellut oma tanssi. Tämän vuoden toimikunnassa on ollut mukana Pihla Luosujärvi, Pihla alus, että nämä luetaan hitaasti, niin että kerkee vilkutella yleisölle, niin Pihla, voiko mennä eteenpäin? Vissiin. Vilma Henriksson. Jessica Mäkipörhölä. Ronja Mylly. Pirita Alanne. Iiris Alanne. Venla Knuuti. Veera Aalto. Saana Näsi. Kiia Mikkonen. Tinja Miettunen. Ville Kanon. Ville-Petteri Tuomainen. Noora Aikio. Sohvi Junnonaho. Vilho Tuokkola. Matias Karisaari. Saana Tapio. Niko Hildeen. Elli Sasalmarttiin. Ja Tuulia Toivonen. Sitten vähän menoa ja meininkiä. Toivottavasti olette hengähtäneet, sillä seuraavana vuorossa olisi kolme tanssia peräkkäin. Ensimmäisenä näistä on Amerikan marssi, jonka jälkeen pistetään parit vaihtoon ensin kehruuvalssin ja sitten kikapuun pyörähdyksessä. Olkaa hyvät. Thank you.
tanssit lähenevät loppuaan. Ennen omaa tanssia saamme nähdä vielä vauhdikkaan Salty Dog Rackin ja sen jälkeen perinteisen Wiener Valssin. Jos päät eivät vielä ole menneet sekaisin jätkien komeudesta, niin nyt ne viimeistään menevät näillä tansseilla. Olkaa hyvät! Thank you.
Arvoisat matkustajat, tämä on Intercity-juna 626 Spektistaniin.
get your satisfaction. And you know we out here every day with it. I'ma show you how to get it. It go right foot up, left foot slide. Left foot up, right foot slide. Jumala, kun me kaataan kahta kaistaa, vitut tie liikenne laista. Kun näet meidän kahta peilissä, sä ajat sivu väistä. Me ollaan leikki. Just like you, I'm just like you, you're just like me, you're just like me. It's something anyone can see. A heart to see. Feels.
kiitokset tanssijoille, seitsikolle ja yleisölle tästä hienosta illasta. Seuraavaksi tanssijat tanssittavat yleisöä, joten halukkaat voivat siirtyä tänne alas. Tämän jälkeen tanssijat pääsevät jatkamaan iltaansa. Jatkolla saadaan nähdä muitakin tanssimuoveja kuin mitä Pekka ja Elina ovat tanssitunnella opettaneet. Kiitoksia.